Johanna tapas Krisun koulussa. Se oli seiskaluokalla, kun se kokees yritti vastauksi urkkia. Juhanin juhlis vuosi myöhemmin, se sai melkein sydärin, kun haki viimeisiin hitaisiin ja Johanna suostuikin. Elämä oli alus ihanaa, sit Krisu alkoi muuttua. Se ei kestänyt arkea ja niitä velkoja kaikkea. Johanna on nyt yksin huoltaja, ei mitään ongelmaa, kunhan joskus sais apu, kun seinät alkaa kaatua. Auta meitä auttamaan, jottei yksinhuoltajakaan jää yksin. Auta ihmistä.fi. Pelastusarmeija.